Mikä on tilanne tällä hetkellä? On noin paikallista aikaa, 2-3. Tällä hetkellä, ei aika pohjalla aika. Katsotaan mihin pystyy seuraava ja numero 3. Täällä on. Mutta kuten aikaisemmin sanoin, kysymys on ajasta. Hetkinen, selostamaan kuuluu lisää väkeä. Tänne tulee nimittäin seuraava kierros Suomen Kivatta lähtee seuraava. Hei, Kivatta kohtassa. Haluavat, että se vaikka ottaa ja vaikka tällaista heittää. Vaikka oltiinkin erittäin lujaa. Minä haluan nähdä kyllä kamerapuolella kuin häähaissa ikään tuolla. Se on ollut näitä. Millä tavalla tämä on kalassa? Mikä tyyli? Elikkä täytyy sanoa, että on näitä joskus Talbotin, joka on siis latinaa tarkoittaa delfineulia. Hei, hai. Se on Amerikka, tarkoittaa hei. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu! Kyllä syöttää! Aku! Täällä 10 pistettä, siis tässä oli tunnelmaa, siis ehdottomasti paras sisään tuleminen. Ja tuo Kyyli kun katsoo hidastusta striidiltä, Jeska Madera, kaunista katseltavaa ja siihen vielä yhdistettynä kuskin käsittämätön virnistely. Täällä oli äsken kaksi taso liikkeellä, mutta nyt on liikkeellä 3 taso. Siellä on nimittäin Helsingistä pahain. Pientä hetkiä vielä täällä pistetään konetta oikein kunnolla käyntiin. Miehet täällä jo hieman kone savua ennen kuin pääsee kunnolla lähtemään. Nyt pistetään liekkiä iskee tuo lentokone.